Huomenta. Uusi viikko on taas alkanut. Ja nyt onkin ollut mielenkiintoinen viikonloppu. Eli euroviisut on käyty. Voi voi, huonosti kävi Suomelle. Tai sanotaanko, että ei nyt niin huonosti. Jätettiin ihan aika monta maata taaksepäin, mutta itse henkilökohtaisesti on kyllä sitä mieltä, että kyllä se Saaran esitys parempi oli mitä sijoitus. Mutta se on aina, mitä on monta ja ihmistä äänestämässä ja musiikkimaku on erilaista ja valitettavasti aika moni asia vaikuttaa muutakin kuin se musiikki ja se varsinainen esitys. Mutta sitä ei varmastikaan nyt kannata jäädä sen enempää suremaan. Formulat meni ainakin Kimin osalta kai vähän huonosti. En aktiivisesti seuraa, mutta uutisissa on nähnyt. No jääkiekko, no siellä menee hyvin ja huonosti. Viimeksi nyt mennyt ei ihan niin hyvin, mutta piste saatiin kuitenkin. Sen verran itse seurasin, en tosiaan sitäkään en aktiivisesti seuraa. No, selviytyjät loppui, Sampo voitti. Enpä sitä tiedä, että onko se kenelle jollekin hyvinkin negatiivinen asia tai onko siinä jotain iloista taas toisille. Itse ei hirveästi liikuttanut sitä, että kuka voitti, vaikka sitä aktiivisesti seurattiinkin. Äitienpäivä. No äitienpäivä oli se paras tietenkin itsellä ainakin tässä viikonlopussa se kaikkein niin kuin tärkein, että tuli käytyä sitten läheisten ihmisten luona ja juteltua. Ja tietysti sitten ihan itsekin vietetty kotona sitä äitienpäivää. Mutta sitten tähän viikkoon. Et mitä tämä viikko tuo tullessaan, niin ihan sen takia päätin tehdä pienen postauksen, kun tämä viikko on melkoinen hulinaviikko. Et päästään kyllä alkuun ihan mukavasti harrastuksen lomassa, että ollaan menossa vähän noita pitsimissikin saa asioita hoitamaan, mutta siihen se sitten loppuukin se harrastustoiminta tällä viikolla. Et seuraava tämä alkava viikko ja ehkä se seuraavakin, niin kyllä meikäläisellä menee aika hienosti, aika pitkälti menee toi GDPR:n kanssa. Et mulla on koulutuksia sovittuna tällä viikolle kyllä ihan hirmu määrä, ja mä luulen, että ne ei ihan kaikki vielä ole siinäkään, että joka päivä melkein tulee jotain viestiä, että vielä joku jotakin apua tarvitsee. Mutta toki jos nyt itse katsot tätä ja koet, että EU-tietosuoja-asetus on vielä jollakin tavalla hanskaamatta, niin vaikka mä nyt sanoin, että kalenteri on melko täynnä, niin otan vaan rohkeasti yhteyttä, että katsotaan, että kyllä se ehkä löytyy sitten vielä väli sitten asioiden hoitamiselle. Koulutusta riittää tosiaan tosi paljon, mutta tietysti iloinen asia on se, että ihan pelkästään tuosta GDPR:stä ei tällä viikolla itse puhu. Et mulla on myös huomenna itse asiassa koulutusta, missä puhutaan määräaikaisista työsuhteista, miten ne vaikuttaa sitten siellä palkanlaskennassa ja palkkahallinnossa. Ja sitten pääsen puhumaan lomautusten seurannasta, että sehän on tärkeä asia niille, joille nyt sitten vielä tämmöinen ikävä tilanne sattuu sitten sinne työnantajan ominaisuudessa. Mutta sitten semmoisesta kesäisestä asiasta puhun pitkän pätkänkin, eli erilaisista asioista lomapalkkaan liittyen, miten lasketaan ja mitä sääntöjä käytetään missäkin tilanteessa ja mitä jos työsuhteen nämä aikamäärät, niin kuin on vaikka kuukausipalkkalainen ja muuttuu tuntipalkkalaiseksi tai jotakin muuta vastaavaa, niin mitä se sitten vaikuttaa. Nämä on sellaisia koulutuksia, mitkä mä huomenna toteutan tuolla opinahjolla, ja tämä määräaikaisten työsuhteiden osuus on sitten samassa paikassa kyllä opiaiheella tehtävä, mutta Finacon koulutus, että se on itse asiassa Finacon tarjoama asiakkaille ja näin, että kannattaa ehkä käydä, jos asia kiinnostaa, niin siellä Finacon sivuilla katsomassa sitä koulutusta ja munkin sivulta taisi löytyy ihan linkkikin siihen, että millä voi ilmoittautua. Nämähän on siis nämä opinahjon koulutukset, niin nämähän on webinaareja, että mä matkustan sitten huomenna Helsinkiin, jotta te kaikki kuulijat voitte istua siellä koneiden ääressä ja katsella. Tämmöistä on tavallaan ihan mukavaa tähän viikkoon, tulee sitten vähän muutakin kuin sitä tietosuoja-asetusta. Ja toki muuta tulee sitten myös siinä, että torstaina vaikka aamupäivä ja aamu ja oikeastaan päiväkin menee toi GDPR:n kanssa, niin sitten illalla lähtee sitten Turusta laiva ja käydään vähän Viikinkrasella ristelemässä sitten Taloushallintoliiton tilitoimistoristeily. Että siellä nyt ainakin noin 100 ihmistä tulee olemaan ja aiheita on monennäköisiä. Kaikki sellaisia, mitkä tilitoimistoja koskee. Että se on varmasti ihan mukava risteily. Että kokemusta siitä ei ole toistaiseksi
koska se on ihan ensimmäinen. Mutta kysynnästä päätellen, niin se varmaan sitten jää ainakin toistaiseksi sinne ohjelmaankin. Että ihan kiva juttu, että välillä tullaan sitten sieltä Helsingistäkin lähtevistä laivoista, niin tullaankin tänne sitten, kun lähtee tuosta Turusta. Että sanon tänne johtuen siitä, että meillähän täältä Raumalta niin ei ole sitten kyllä matkaa Turkuun kuin semmoiset 100 kilsaa suurin piirtein. Ja itse olen asunut pari vuotta Turussa, että jos joku lähtee Helsingistä joku laiva tai verrattuna siihen, että se lähtee Turusta, niin kun se lähtee Turusta, niin kyllä musta tuntuu, niin kuin, että se lähtee täältä, vaikka nyt tuosta Raumen satamasta ei kyllä matkustajalaivoja lähde, ainakaan toistaiseksi. Eikä nyt ole oikeasti sellaista varmaan suunnitteillakaan. Mutta tosiaan kiireinen viikko on tulossa kaiken kaikkiaan ja tosi paljon niin kuin koulutusta, mutta sinänsä ihan hyvään paikkaan sopii, että tänähän on Alvien viimeinen päivä täällä niin kuin tilitoimistotyön puolella. Ja ne nyt on jo hoidettu, että nyt voi tavallaan sitten oikeasti keskittyä näihin vähän muihinkin asioihin nämä oikeastaan pari seuraavaa viikkoa, koska toihan on toi 25.5. on sitten toi GDPRn sellainen huipentuma, että silloin kaiken pitäisi olla valmiina. Mutta jos nyt olet siellä toisessa päässä ja olet yrittäjä ja tämä asia ei ole kunnossa ja tiedät, että se ei ihan täysin kuntoutuu 25.5. mennessä, niin ei nyt kannata ihan yöunia menettää. Että kyllä ne asiat sitten kun aloittelee ja vaikka kaikki olisi ihan valmiina, niin sitä mukaan kun tekee kuva suinkin ehtii, niin en mä nyt usko, että sieltä mitään 20 miljoonaa räpsähtää, koska mä en myöskään usko siihen, että 26.5. joku heti olisi siellä ovelassa tarkastamassa. Ja jos nyt joku työntekijä tulee heti kysymään niitä omia tietoja, niin siinä on kuitenkin kuukausi aika sitten ne tiedot toimittaa hänelle. Et jos se nyt ihan muista, että mitä kaikkea missäkin järjestelmässä on, niin ehtii ne sitten vielä niinku yhtenäistämään. Mutta kaiken kaikkiaankin nyt olen tästä niin paljon kouluttanut, mutta en malta olla sanomatta niinku tähänkin videoon sitä, että tämä on ihan hyvä asia siltä kannalta, että ne tietojen yhtenäistäminen, se säilytyspaikan ja säilytystavan varmaankin niinku yhtenäistyy tässä kohtaa, koska on järkevää laittaa ne sillä tavalla, että sitten helposti saa sieltä, jos joku kysyy, niin saa niinku sitten pötköön laitettua sen, että mitä tietoja se on rekisteröitynä. Et siinä mielessä ihan hyvin sitten varmasti ne omat prosessit siellä sitten yhtenäistyy. Toki ymmärrän kyllä niitä yrityksiä, joilla ei paljon mitään ole ja sitten siellä löydään kauhean listaa, että nämä pitäisi tehdä. Mutta senpä takia just kannattaa vähän sitä arkijärkeäkin käyttää siinä, että pääasia, että on pohtinut omat rekisterinsä ja ymmärtää, mitä on rekisterissä ja sitten dokumentoi sen ja huolehtii sit varsinkin siitä arkaluontoisista tiedoista ja kaiken kaikkiaankin ei kerää mitään sellaista, mitä ei tarvitse. Mut nyt meni taas GDPR-koulutuksen puolelle ja se ei ollut tämän videon tarkoitus, vaan ihan kuulumiset ja alkuvan viikon, hyvän viikon toivotukset kaikille. Toivottavasti kaikilla muillakin on mukava viikko. Mä uskon, että mulla tulee olemaan ihan kiva viikko tämä viikko. Mä viihdyn siinä, että mä puhun ihmisille ja yritän auttaa muita ihmisiä tekemään sitten ne asiat, mitä heidän pitääkin tehdä ja kertomaan tietoa, jos sitä mulla on ja joku muu sitä tarvitsee. Mutta palataan taas. Moi moi!